Así lo veo. Yo, flasho. Venado secco. Kumpi puoli, kumpi puoli? Mikä tää on? Sain kaksi. Tää missä? Kuolit? Sain kaksi niistä, ne on kuollut. Ah. No no, täällä missä on tää kamera huono. Mulla on ollut flashbang ace. Mitä vittua? Pelaajia vai kävelee? Joo, pelaajia. Kato, mä heitin flashyn tähän. Tohon noin heitin flashy. Kumpikaan noista ei oo flashyis. Minkä leveli siinä on? Vittu 2.